kyntäjälle, arvo työnsä täyttäjälle. La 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 la. Suomen poika pellollansa työtä tehdä jaksapi. Korvet kylmät voimallansa perkailee hän pelloksi. Rauhas on hän riemullinen, mies sodassa miehollinen. La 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 la. La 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 la. Vielä ei voida jatkua. Suomen tytön poskin päihin veri vaati kukkaset. Hal ei pysty harmaa näihin, näit ei pane pakkaset. Luonnossa on lempeyttä, sydämessä siveyttä. La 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 la. Opin tiellä oppineita, Suomessa on suuria. Väinämöisen kantereita, täällä tehdään uusia. Alistus on viritetty, järki hyvä herätetty. La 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 la. La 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 la. Mitäs siinä kuvassa tapahtuu? Siinä katsotaan silmästä silmään. Musta on aivan ihana kuva. Ihan kuin meillä olisi joku salaisuus. Näytän sitten, että mä oon tosissaan siitä meidän laulukirjasta. No ihanat nämä valokuvat. Ai niin, ja täällä laulukirjassa on myös tarina siitä, miten pappa halusi ostaa haitarin, mutta ei saanut haitaria, vaan sen sijaan... sai huuliharpu. Voi nuorena minä olisin niin halunnut saada haitarin, mutta sodan jälkeen meillä ei ollut varaa siihen. Joten ensimmäisellä palkallani 15-vuotiaana ostin itselleni huuliharpun. Tämän kappaleen osaan soittaa edelleen. Oho. Noni. Mikä se nyt onkaan semmoinen kappale? Arvon mekin ansaitsemme. Ei, ihan tätä. Kyllä. No.
ei voi helppoa olla ja noin nopea tahti. Ihan superhienosti. Ei, siinä piti vähän opetella nyt vaan. Ai vähän harjoitella? Niin. No se mitäs se järven päällä, mitä siitä järvellä, kun veneellä mennään? On armas mulle aallontie. Syljet pois tuolta aparaatista.